No niin, mä ajattelin tehdä tämmöisen faktavideon, koska täytin ihan vähän aikaa sitten 33 vuotta. Niin 33 faktaa minusta. Ja nämä on varmaan aika geneerisiä osa, ja mä vaan siis tein silleen, mitä tuli mieleen heti ensimmäisenä, eli olkaas hyvät. Mä oon Crazy Cat Lady ja mulla on yksi kissa. Hänen nimensä on Tonttu. Tonttu saattaa tulla koska tahansa tähän videoon mukaan, niin esittelen sitten hänet paremmin. Mä oon metallilaulaja ja mä osaan öristä sekä rääkyä puhtaiden vokaalien lisäksi. Mä oon myös Eurodancen fani ja kova Ysärin ystävä, koska onhan hei vuosimallia 91, niin musta ei lähde Ysärit pesemälläkään pois. Mulla on ADHD-diagnoosi. Mä sairastan myös harvinaista lihassairautta, josta mä tuun sitten tekemään useampia videoita tänne ja muutenkin kertomaan mun arjesta sen sairauden kanssa. Mä harrastin aikoinaan taekwondoa yhteensä 5 vuotta. Mä oon harrastanut 6 eri tanssilajia ja mä aloitin tanssimisen 5-vuotiaana. Mä olin 8 vuotta täysin kasvissyöjä. Mä oon käynyt 2 kertaa Intiassa, kun mä olin lapsi. Kuvaamataito oli koulussa 10 ja matikka aina 5. Mä oon 158 senttiä pätkä. Mun sukujuuret tulee Inarista, Karjalasta ja Venäjältä. Mulla on ollut kaiken värisiä hiuksia. Ne on yleensä ollut punaiset, violetit, liilat, pinkit, mustat, on ollut ruskeatkin, oranssit, siniset, turkoosit ja vihreät. Avaruus ja universumin salat kiinnostaa mua ja mä oon myös vähän taikauskonen. Mä oon kattonut kaikki salkkarijaksot, mitä tähän mennessä on julkaistu. Mun lempiartisti on Lustre ja mulla on sen paita päällä. Mun lempielokuva on tällä hetkellä Don't Look Up ja mä bingetän tosi paljon katastrofielokuvia. Mun lempiruokaa on sushi, pizza, kasvissosekeitto ja tortillat. Mun lempibändi sitten varmaan on Children of Bodom, myös Nightwish. Mun lempivärit on musta, turkoosi, violetti ja pinkki. Mä pelaan Pokemon Gota, saa lisätä kaveriksi. Mä rakastan kirpputoreja. Mä rakastan maskeeraa ja tehdä korpsepeinttejä ja meikata silleen vähän eri tavalla, kun mä oon tämmönen alternative-ihminen. Mä rakastan saunomista. Metsä on mun sieluni koti. Eli tykkään tosi paljon käydä luonnossa kävelyllä ja metsässä on semmonen ihana voima. Mä en siedä kylmää ja kovia pakkasia, joten mä voisin elää niin kuin jatkuvassa semmosessa plus 20 keleissä auringonpaisteessa. Mä oon käynyt kerran hypnoosissa. Mä kerään sarvia, luita, kiviä ja unisiappareita. Mä oon keskinkertainen pianosoittaja, eli aika paske. Mulla on toinenkin YouTube-kanava. Tietäjät tietää. Mä oon sairastanut syömishäiriötä. Mä haluaisin käydä avaruudessa. Jos olisi mun viimeinen asia, minkä mä teen ennen kuolemaa, niin toivoisin, että pääsisin käymään. Ja mun lapsuuden haaveammatit oli meteorologi ja astronautti. Oli myös eläinlääkäri, mutta noin 2 oli niinku tärkeimmät. Joo, eli tämmöisiä faktoja. Jos on jotain, mistä haluat kuulla lisää tai mistä mä voisin tehdä vaikka erikseen videota, niin pistä tonne kommenttia.